Joo, tästä tämmönen iso koivu on tarkoitus kaataa ja tässä nyt tämmönen pieni hinnan asento, että tässä lompakkotaljalla otetaan tää kireelle ja diilataan se tosta juuresta nurin ja sitten pitäisi karsia ja palastella. Eiköhän tällä nyt joku hinta saada. talonmiespalvelu@gmail.com. Ollaan yhteyksissä käteisellä, edetään aina kohteessa. Ja kotitalousvähennys, kuitti, tilaus sähköpostiin. Tää tästä kiertää. Se on moro!